paljon kuin ihminen tekee elokuvan, mikä on vitun sairas, mut se on vittu hyvä jätkä. Kun mä teen vittu saman asian ilman saatanan kuvaa, niin mä oon jotenkin sairas. Meikäläisen nimi on Jonaks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä video aiheena on, että kuulin surullisen uutisen. Joo. Te varmaan haluatte tietää minkä. No. Sen, että Lordin pitkäaikainen kitaristi Amen on lopettanut bändin homman. Joo. Se paras kitaristi, mitä Lordilla on ollut, niin se on mennyt lopettamaan. Ja syynä on, no ne voitte lukea netistä se syyn, jos te osaatte. Et, joo. Kiitos, amen, näistä kaikista vuosista, mitä olet ollut Lordin mukana. Surullinen hetki, mutta joo. Se on ollut Lordin alusta saakka. Et. I'll give you. Joo. No, ei voi mitään. Katsotaan mitä. Amen. Sitten nyt rupeaa tekemään, kun on jättänyt kitaristin bändihommat siihen. Katsotaan mitä se sitten. Ruppee tekee. Et. Joo. Ruppeeko se tekemään soolohommia, niin kuin toi OX on ruvettu tekemään soolohommia, vai mitä? Mitä se ruppe tekemään, se näkee sitten. Et. Joo. Se oli mun lempparikitaristi toi Amen. Et, joo, Amenilla on ollut hienoja asuja, mitä se on ollut Lordissa. Onneksi Amen kerkesi olla siinä 7-levyn boksin teossa mukana. Et, joo. Näin on. Tänne sen uutisen sitten paljastus. Eilen illalla minulle. Näin. Näin pois päin. Se on vissi ollut 25 vuotta ollut Lordissa. Ja nyt sitten hän lopetti Lordi-hommat. En tiedä näyttääkö Amen kasvansa niin kuin OX vai mikä homman nimi. En tiedä. Se näkee sitten. OX on jo näyttänyt oman naamansa julkisuuteen.
Saadaan mitä toi Lordin entinen kitaristi tekee. Lordin basisti OX on lopettanut 2019 muistaakseni. Ja nyt Lordin kitaristi on lopettanut. Kaikki suosikkihahmot lähtee Lordista. Mä olen jo tottunut noin uuden basistiin. Saas nähdä kuinka kauan mä totun siihen uuden kitaristiin, mikä on tulossa. Ainakin toivottavasti. Joo. Mitä mä ymmärsin, että Lordi ei halua pilata noiden ystävyyden suhteen tai jotain muuta tollaista. No, näette sen netistä, jos teitä kiinnostaa se syy, miksi Lordi Amen jätti kitaristin paikkansa Lordista. Esimerkiksi Kaos sinne on kirjoittanut ja Saundi on kirjoittanut siinä jo. Joo. Mä voin laittaa linkin näin videokuvausboksiin, että voitte käydä lukemassa sen ja... Ensiksi toi Popena basisti ero bändistä ja nyt ero toi Lordin kitaristi Lordin bändistä. Ensiksi ero Popena pitkäaikainen basisti ja nyt sitten ero toi Lordin pitkäaikainen kitaristi. Voi je. Mutta joo, ei voi mitään. Sellaista se elämä sitten on. Mutta se on moro. Ira kanavani, Ira kanavani.